Morjesta kaikille, tässä on Raikki, ootte eksynyt mun kanavalle. Ei kannata tilata tämmöstä kanavaa, koska tää on erittäin huono, mutta jos nyt kuitenkin tilaa, niin täältä löytyy kaikkea esimerkiksi autoiluaiheista sisältöä, muun muassa BMW-merkkisistä autoista ja lisäksi kalastusta olisi tarkoitus tuoda esille ja kaiken näköisiä testejä, juokaa kaljaa, juomatta testejä ja ruokatestejä ja kaiken näköistä muutakin. Ja kanavalla otetaan ehdotuksia vastaan, olen avoin monille asioille, en ihan kaikille asioille, mutta voin testata monia asioita, mitä te toivotte. PS Colorado Avalanche on paras. Nähdään taas. Moro.